Mine sä löysit mut? Mä löydän sut. Mä löydän sut. Vai tulit sä hakemaan jotain, mikä sulta jäi? Oliko sulla jotain muita miehiä? Mikä se nainen? Mikä nainen? Mä suojelen sua. Me päästään pois täältä, saatana. Tajutko sä pois täältä paskasta? Suojelen sua. Mä rupesin polttaa pilveä, kun mä olin 13.